niin, tervetuloa taas sun Mr. Board Player täällä taas pitkästä aikaa Eurotalk-simulaattori parissa. Tänään jotain vähän uutta. Mä pelaan tätä Kalakurki kakkosekkaa täällä. Terve. Air-moodia. Aika siinä. Tuli vähän hoppu, kun mä näin, että sä lähit jo menee. Niin. Otat sä mua jossain? Mulle tuli hoppu tässä nauhoitusten käyntiin lyömisessä. Okei. Okay. Että sun internos jäi nyt pois. No, ei se haittaa kai ketä. No, mulla on elintarvikkeita itsellä lastina 16 tonnia. Southamptoni on meillä molemmilla tää lasti menossa. Joo, ja mulla on Porade 58 tonnia. Okei. Okay. Näihin kelloaikoihin ja muuhun pitäisi tulla ja tuossa näkyy kaikki tulot ja sun muut. Oot sä missä päin? Liikennevalois. Tossa... Kuuluuksä purkista pois lähetään? Joo. Mäkin seisot täällä liikennevaloissa. Ne vaihtuu vihreäksi. Samoin. Jäis tälle Volvo-kuskille tilaa ja ängetään tähän väliin. Pieni tuo liikennemerkki tossa. Jää. Yeah. Tossa oli toi etuajo oikeutettu tie. Merkki, niin vittu se oli ihan... Se oli aika pienen kokonen loppupeleissä. Mitä niinku esimerkiksi Suomessa se on. Mä ootan sua tässä tien vieressä. Oot sä siinä... Moottoritiellä jo. Joo. Joo. Tuu vaan sielt. En mä päälle tule. No siinä mielessä vähän mielenkiintoisempaa, kun täällä on muita ihmisiä, niin vähän tulee aika lailla arvaamattomia tilanteitakin. Mm. Mä näen sut. Mäkin näen sut. Tämä täällä on Scanialla kiippi. Toivotaan vaan, ettei tapahdu sitä hienoa tilannetta, missä joku tulee sua päin. Niin. Mut tässähän se mielenkiinto piileekin, kun sä et ikinä tiedä, kun täällä on muita ihmisiä, että mitä ne niinku tekee. Vai tulee oikeesti sellaisia arvaamattomia tilanteita. Mm-hmm. Tuisin taas, kun... Toi tekoälyliikenne, kun se on vähän semmoista, että se oppii tuntee suurin piirtein, että miten se reagoi ja tekee. Ja sä taas kiihdytät niin kovaa, että mä en pysy sun perässä. 90 mä täällä ajan. No mä menen 80 vasta. Joo. 90 on kans kiihdyttämässä. Kai mä voisin vähän vauhtia vähentää.
paljon sä menet tällä hetkellä? 85. Meidän välimatka vähenee. Niin tekee. Oletko mitä mieltä tuosta uudesta tulevasta DLCstä? Aiotko hommata? Ei sitä tiedä vielä. Oletko lukenut siitä mitään juttua tai tälle? Juu. Mitä se sun mielestä niinku vaikuttaa? Ihan hyvältähän se vaikuttaa. Mäkin tykkään siitä, kun siinä on ne... Se on ne pohjoismaalainen tunnelma, että kun ne kaupungit on silleen pyritty tekee. Niinku oikeestikin tuolla Pohjoismaissa on. Silleen luonnonläheisiä ynnä muuta. Mut eikö siinä ollu sellaistakin, että Suomi jää pois? Siis tää on vaan tästä pientä spekulaatiota, kun eihän sitä, en mä tiiä itse, että jääkö se vai ei. Vai mitä ne aikoo tehdä. Niin. Mut se vaan vaikuttaa siitä, kun mitä mä katoin tossa. Tossa. Mapissa, kun tässä on tää nyt, ne on jo laittanut tässä. Onks tää 1.12 päivitys, millä me nyt pelataan, kun tää ei toimi tolla uusimmalla päivityksellä, joka on se 1.13. Niin siinähän oli, että siellä luki just Tanska, Norja, Ruotsi. Sitten siellä Suomen kohdalla ei ainakaan mitään lukenut, että se voi tietty johtua siitäkin, että jos ne vaikka se korjaa silleen, että Suomikin näkyy silleen kokonaan sieltä tai jotain muuta, mutta sitä ei tiedä. Sen näkee sitten, mutta jos siitä Suomi jää sitten pois, niin mä en välttämättä sitä itse lähde ostamaan. Ja vaan pysyä tossa Skandinavia DLC:ssä. Jota mulla ei oo. Ei DLC:ssä kuin modissa. Menee sanat solmu. Jokuhan pyys muakin tekee tutoriaalivideo siitä, miten se ladataan. No sittenhän sä voit semmonen tekee. Niin mä oon kans miettinyt, että jos mä et saisi tässä. Nyt kun on lomakin alkanut ja sun muuta, niin olisi aika hyvin aikaakin, niin mä voisin nyt koittaa sellatteen tehdä. Muten mä et ihan mitä me lupaile. Se jähdään sitten. Tuu sä mun peräs? Juu, tulen. No niin, joo. Ja sä pysyt varmasti tässä kiihtymisessä. Kuule, kun mulla on vähän huonompi moottori tässä kuin sulla, että en taida. No niin. Mulla on tää vakiovaihteistokin tässä. No, sitä on kyllä vaihtanut vielä. Mites tässä nyt näin pääsikään? No mulla on tämmönen Scania Streamline. Tässä multiplayerissa kattoteline on tämmönen. Tää on vielä vähän vakion näköinen, kun mä en oo tällä silleen noita, tai tällä profiililla, kun ei oo silleen tullut pelattua hirveänä. Tosi taas kun kurjella kaikki osat vissiin auki. Mä tein tähän omaa profiiliin ihan tätä multiplayeria varten, niin mä en oo sitten vielä niitä kaikkia osia unlockannu ja sitä rataa. Kai ne tässä jossain kohtaa saa sitten auki. Joo, ja siis jos joku ei vie sitä tien, niin mulla on Volvo. Niin sulla ei Volvo toi FH, se 2013. Joo, ja tässähän on paras vaihdelaatikko, mitä kaupasta löytyy, mutta... Ja moottorikin on ihan alkuperäinen, mutta siis moottorihan on 750 heppainen, että se on paras, mitä kaupasta saa, mutta...
tää vaihteisto, niin tää on tällainen jännä juttu, niin kun mä tilasin sen, niin se tuli 3 vuotta myöhässä ja sanottiin, että kuljetusauto oli ajanut ojaa ja kukaan ei sitä enää löytänyt muuta kuin vastannut. Juu juu. Se oli jännä tapaus. Niin. Mutta tosin se vaihdelaatikkohan oli hajonnutkin, niin ne lähetti mulle uuden. Tässä oikeesti vaan 70. No niin, 90. Tuu sä vasta siihen. No tässä sinun. Tässä on 200 metrin päässä susta. Arvaa paljon mulle näyttää. 170 tässä. 170. Niin. Nopeusmittari. Ei, vaan meidän välimatka. Jaa. Paljon muuten meillä on? Ja mulla näkyy 132. Mulla näkyy 159. Noko. Mä ihmettelen tätä, kun mulla ei näy väliä noissa peräkärryissä renkaita. Tuollakin oli toi Volvo, jossa oli puulasti. Ei mullakaan oo näkynyt kaikissa. Tuollakin oli toi Volvo. Vähän nuorempi malli, niin... Huomasin eilen huoltoasemalla, että ei ollut hiekkalastissa kärryssä yhtäkään rengasta. Joo, mulla kai vissiin näy sun kärryssä tällä hetkellä renkaita. Ei, se menee ilmassa. No niin, sehän on hyvä. Ilmatyynykärry. Joka on vielä kaiken lisäksi tyhjä mun ruudulla. Mulla ei tuota kyseistä DLC:tä vielä ainakaan ole, niin... Mm. Joo, ja siis mullahan on tässä penttinä tää... Uus... Ei kun ei olekaan enää, koska... Niin... Niin sulla mulla oli se. Niin, mulla oli tää uuden DLC:n maalipinta, mutta sitten kun... Tuolla Farplayerille ei näkynyt ne mun rekan värit, niin mä ajattelin vaihtaa tällaiseen alkuperäiseen. Eikä se nyt mua silleen haittaa, vaikka se ei silleen näkynyt. Mutta autos on, niin sinähän sen maalipinnasta päätet. Aika hiljainen tieosuus loppupeleissä. Mm. Silloin... Tai täällä niinku mapissa tuntuu välillä olevan aika niinku... Aika harvoin tullu silleen niinku kunnon ruuhkaa törmättyä täällä. No mä oon huomannut kans, että... Paljon enemmän väkeä joko pohjoisesta tai etelästä. Niin kaikki on silleen vähän... Hajautunut ympäri tätä mappia, niin... Mm. Sitten niinku muistat varmaan, kun me siellä Britanniaskin käytiin ajamassa, niin sielläkin oli ihan haavekarut. Mm. Mut sit taas siellä yhdessä, onks se siellä Ranskan alueella, kun me ajettiin, niin muistatko, kun siellä oli se saatanallinen jono siinä tiellä? Tien varressa. Mm. Sitä porukkaa, ja sit siinä porukka tuli muutamakin sua kohti vähän uhkaavasti. Tai lähti ohittaa siitä, niin... Jouduin melkein ajaa ojaa. Niin. Mennäänkö me muuten... No mennään tai minä menen ainakin junalla. Vain niin. Mennätkö laivalla vai? Junalta toi näyttää. Tossa
Okei, oli taas tällainen 10 metriä, oli 90 ja sitten taas 70 ja taas 90. Niin se johtui tuosta risteyksestä. Niin. Turvallisuuttahan sillä ajatella, ettei risteykseen nyt ihan satasen Niin. vauhdissa mennyt. Paljon sulla on vauhtia? 72. Mulla on 85. Nonne. Mä otan Mutka. innolla, että saan sen uuden V8 tähän. Tai saisin V8 moottorin tähän. Se olisi aika 10/10. Kuuluuks noin ääni, kun mulla on ikkuna auki? Kyllä se kuuluu. Lintu laulu. Ei kai täältä kuulu mitään ääniä. Ei. Okei, hyvä. Sitten vaan mietitään, että kuinka paljon äänet huutaa. No ei ne silleen, kyllä se kuuluu silleen selkeästi. Että siellä niinku joku lintu laulaa ikkunan takana, mutta... Ei vaan pelin äänet ja mun ääni. Peliääni ja mun ääni ja sun ääni. No peliääni ja mulla ei nyt sinällä pitäis ainakaan kuulla. Ei vaan mulla. Niin sinulla on eri asia. Neljä tuntia 10 minuuttia. 11 minuuttia. Kilsa. Kaksisataa kuusikymmentäviisi. No. Kohta päästään junaan. Siellä ei aikaa viimeksi, kun mä sillä matkustin, niin ei ollut hirveetä ruuhkaa. Siellä tuskin on ketään nykkää. Onko sä toi mun peräs? Juu. Paljon saa ja... 85. Selvä. Sataako sulla? Ei. Mulla on satanut koko tää ajo näin. Nonne.